Minä olen Jussi Trompari, Isosta Kyröstä, Orismalan kyläs, viljan viljelytila. Meillä on viljelyksessä 150 hehtaaria, ehkä vähän päälle. Viljellään hernettä, ohraa, vehnää. Lajikkeet vaihtuu melkein vuosittain sitten, että viljatila ja metsätila. Mä olen ollut 12 vuotta maanviljelijänä, sitä ennen mä olin kaupalla päivätöissä. Niin tilalla on noin 7 vuotta oltu kyntämättä, että ollaan menty kevytmuokkauksella ainoastaan näin keväällä. Sänkinä on mennyt talvikauden 100-prosenttisena. Jo pelkästään niiden polttoainekulujen takia on luovuttu kyntämisestä. Että kevään laettu lautasmuokkarilla ja sen jälkeen kylvökoneella vielä uusiksi. Sen takia valitsin ton muokkaimen vähän toisenlaisen kuin edellisessä koneessa oli S-piikki, niin nyt on aggressiivinen lautane. Mä oon 18 vuotta kylvänyt Värestarin kylvinkoneella. Ja sitä ennen oli jotain muuta. Ja oikeastaan parempaa kylvinkonetta ei sitten ole löytynyt, että on niin kuin paras, millä mä oon kylvänyt. Keväällä, kun suoritetaan se lautasmuokkaus, niin sillähän periaatteessa vain rikotaan toi pinta. Ja mä haen tällä kylvinkoneella sen kylvösyvyyden, että tuo lautanen on asetettu 5 senttiin ja siemen sijoitetaan siihen samaan 5 senttiin ja apulanta menee noin 1,5 senttiä syvemmälle. Toki vaatii vetokoneelta vähän enemmän vetotehoa, mutta se tulee polttoainesäästönä sekin lopuksi sitten. No ensimmäisen koneen aikana yhtiö ei ollut kyllä tuttu millään lailla, että siinä haluttiin vaihtaa merkkiä ja päätettiin nostaa Värestad ja se tuntui niin kuin käteen heti hyvältä koneelta. Kestävä. Muuten ei S taisi olla ensimmäinen Värestad tuote mikä ostettiin 2000-luvun alussa. Sitten 2005 kehän se tuli se ensimmäinen kylväkone. Nämä tilan maathan on tällaisia peruspohjalaisia savia, runsasmultaan, että tilakohtainen vaihtelu on niin suurta, että saattaa olla yhdelläkin pellolla 3 eri maalajia ja se kyllä karsii sitten sellaiset epätasaiset kylvöolosuhteet, niin pitää olla hyvä kylvökone, että sen saa sen kaiken menemään sinne, minkä sen haluaa. Kasvuolosuhteista nämä on täydelliset. Tämä on Suomen viljaa, että tämä iso kyrö. No yksi suurimpia syitä oli varmaan se, että miksi koko kone ostettiin, niin on se, että jälleenmyyjältä ja tehtaalta on tullut aina tarvittava tuki ja varaosapalvelu toimii, jos sellaista tarvetta on. Mutta äärimmäisen vähän on ollut kuitenkaan mitään sellaista varaosatarvetta. Että enemmän se on ollut sitten teknistä tukea, mitä on tarvinnut. Varsinkin nyt on uuden koneen kanssa, niin ei ole ihan vielä kaikki nippelit tiedossa, mitä tarvii. Ainakin se tuo, mutta kyllä mä oon nyt ollut tyytyväinen. Tyytyväinen tehtaan ja jälleenmyyjän panokseen tähän asiaan. Aina on löytynyt joku puhelimen päähän, joka on auttanut.